Visa Mäkisen uusi kotimainen, 24 karaatin elokuva, raju, hyytävä. Jännitystä suoraan suoneen. Yön saalistajat. Ja niin, siis eräs meidän etsivistämme, Pete Hautala, se on soluttautunut, taka pikemmin sanoen se on soluttautumassa yhteen isoon rikollisliigaan. Yön saalistajat. Elokuva ihmisistä, jotka eivät koskaan oppineet tietämään, kumpi painaa enemmän, kilo kultaa vai kilo tiiliskiveä. No se pitää, Pete, mielekin on muualla. Kaikki alkoi niin pienestä. Sitten kulta vei sielun ja ruumiin. Yön saalistajat. Ei se mitään, kato. Se on myötä ja vastoin. Mäkin ja tämmönen vaan tämmönen naimisiin meneminen on niin sanon pippistä vaan. No. Kuuman kesän yöt ovat valkeita ja lyhyitä. Voi perkele! Vaikeneminen on kultaa, pakeneminen kuolemaa. Kyllä sä selvittävi. Mä vien sut sairaalaan. Unssi harkkokultaa maksaa $400. Neljä harkkoa. Koa monta Suomen miljoonaa ja monta ihmishenkeä. Ja tarkoitus on, että Pete jatkaa soluttautumista. Syksyn hurjin lataus. Nenästä verta, sielusta kultaa. Yön saalistajat. Tuomio, tuomio. Täällä poliitti. Yön saalistajat. Misa Mäkisen uusi aluevaltaus. Ai, velmaa viihdyttämään vai? Sarita! Yön saalistajat. Lähiaikoina tässä teatterissa